Moi Longinojan sivusta seuraajat. Mulla piti ihan Kuusamosta asti tulla katsomaan, että miten täällä hommia hoidetaan, koska me painetaan vähän samanlaista ongelmien kanssa. Tai oikeastaan teillä ei ole enää ongelma. Meillä on, että Vaanajärven taimen nousee Kitkakuusinkin Oulankajokeen. Ja tulin katsomaan täältä vähän mallia, että mitä me voitaisiin tehdä toisin. Ja mä oon aivan hämmästynyt, että tämmöisessä pienessä purossa voi olla tämmöinen ensinnäkin huipputyö tehty ja tulokset on kyllä järisyttävän hyviä. Onnittelut kaikille, jotka siihen on mukaan lähtenyt ja tehkää lisää hyvää duunia. Mä tuun syksyllä kahtumaan, että pitääkö tää paikkansa.